Rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat, sisaret ja veljet. Tällä kertaa mä käyn tämmöistä aihetta lävitse kuin Patmossaaren vangit. Ja tällä viittaan Patmos-lähetyssäätiöön. Ja jonkun verran käsittelen henkilöä Leo Meller, mutta on tärkeää havainnoida, että tässä ei ole kyse taistelusta lihaa ja verta vastaan. Eikä myöskään halusta tuhota ketään, vaan rakkaudellisesti nuudella häntä ja toisaalta hänen kuulijoitaan auttaa näkemään koko tilanteen, koko kuva, myös se synkempi sivu siitä, mikä ei ehkä tule aina sillä tavalla esille. Ensimmäinen paikka, mistä mä haluan lukia tältä Jumalan sanasta, löytyy ilmestyskirjasta, missä tuo nimi Patmos vilahtaa. Ilmestyskirja 1. luku, jae 9. Minä, Johannes, teidän veljenne, joka teidän kanssanne ole osallinen ahdistukseen ja valtakuntaan ja kärsivällisyyteen Jeesuksessa, minä olin Jumalan sanan ja Jeesuksen todistuksen tähden saaressa, jonka nimi on Patmos. Tämä Patmoshan oli ja on yhä edelleen pieni kivinen vankilasaari, jota roomalaiset käyttivät tämmöisenä vankisaarena, johon karkotettiin rikollisia. Ja tämä Patmos oli puuton ja hedelmätön saari, johon apostoli Johannes karkotettiin. Ja hän sai siellä tämän kyseisen ilmestyskirjan ilmoituksen ja profetian sanat. Ja se, mitä siellä saarella löytyi, niin siellä oli roomalais-sotilastukikohta, kyliä ja satama, ynnä epäjumalien temppeleitä. Ja itsessään tuo nimi Patmos tarkoittaakin minun tapponi, viitaten siihen, että siellä oli rikollisia. Mutta Patmos-lähetyssäätiö on todella, jos pikkusen historiikkia katsotaan, niin on perustettu vuonna 1971. Leo Mellerin toimesta, ja se on tälle kuvan ja sanan rauniolle perustettu, jonka taas sitten Ensio Lehtonen aikanaan, kun hän lähti helluntailiikkeestä, hän perusti tämmöisen oman toiminnan. Ja se on tärkeää havaita ensimmäiseksi, että Patmos-lähetysjärjestö on tehnyt paljon hyvää humanitaarista työtä. Muun muassa Israelin keskuudessa ja juutalaisten keskuudessa. Sieltä on myös julkaistu hyviäkin kirjoja, tulemme noihin kirjoihin kohta hieman tarkemmin. Ynnä sitten Patmokselta niin osa Patmos-lähetyssäätiön entisen johtajan ja edelleen erittäin merkittävän vaikuttajan Leo Mellerin julistustyöstä, niin osa on ollut aivan raitista ja tervettäkin vuosien saatossa. Jos me haluamme ymmärtää tämä Patmoksen toimintaa, meidän on ymmärrettävä Leo Melleriä, koska hän on käytännössä se yksi henkilö, mihinkä se henkilöityy tuo koko toiminta ja Patmossaar, Patmoksen tekeminen. Ja erityisesti Leo Melleri on tullut erittäin tunnetuksi näistä rahankeräysmetodeista, joissa hän on ehkä yksi tehokkain rahankerääjä omilla keinoillaan, ja siihen paljon vaikuttaa tämmöinen tausta, että hän oli Amerikassa 2 vuotta vuodesta 65 vuoteen 67 opiskelemassa Arizonassa Raamattukoulussa. Ja semmoinen asia, mistä mä haluan aloittaa tässä, ehkä vähän erikoinenkin paikka, tai jonkin verran olen jo aloittanut, mutta Markuksen evankeliumin 8. luku auttaa meitä ymmärtämään tässä, sillä minä sain tämmöisen hyvin vahvasti tämmöisen asian kuin Herodeksen hapatus tästä asiasta. Ja luetaan Markuksen evankeliumin 8. luvusta ja sieltä jakeesta 13 eteenpäin. Ja hän jätti heidät ja astui taas venheeseen ja lähti pois toiselle rannalle. Puhutaan Jeesuksesta. Ja he olivat unhottaneet ottaa mukaansa leipää, eikä heillä ollut muassa venheessä enempää kuin yksi leipä. Ja hän käski heitä sanoen, varokaa ja kavahtakaa variseusten hapatusta ja Herodeksen hapatusta. Niin he puhuivat keskenään siitä, ettei heillä ollut leipää.
Ja todella Raamattu puhuu tämmöistä Herodeksen hapatuksesta, aina kun Jeesus puhuu hapatuksesta, hän viittaa sillä oppiin. Vääriin oppeihin. Ja tämä Herodeksen hapatus on semmoinen, että jahka se pääsee sinne taikinan kulhoon, niin hapatus tekee sen, että se paisuttaa sitä yhä suuremmaksi ja suuremmaksi. Ja myös näin toimii tämä Herodeksen hapatus, aivan niin kuin variseuksienkin hapatus, sattukeuksien hapatus ja niin edelleen. Ja tämä, mikä tuossa Herodeksen hapatuksessa on tuo, mihin tämä liittyy, on tuossa, niin kuin me luimme noista leivistä. Ja se liittyy siihen, että ei ole luottamusta siihen, että Herra Jeesus antaa sen jokapäiväisen leivän, mitä me rukoillaan Isä meidän rukouksessa. Ja niinpä se voidaan nähdä, että se on hyvin lähellä tämmöistä mammonaa, tämä Herodeksen hapatus, koska kun puhutaan rahanhimosta, vallanhimosta, niin ne ovat hyvin lähelle synonyymejä yleensä. Koska ei voi olla valtaa ilman rahaa, eikä rahaa ilman valtaa. Monesti maine on vielä se yksi asia kanssa. Mitä sinä lähdetään tavoittelemaan omaa suurta nimeä? Ja niinpä TV7 Leo Meller ja ystävät ohjelmassa jaksossa Romahdus on tulossa. Tämä lähetettiin 9.3.2012. Siinä Leo Meller toteaa: kerron sinulle jotakin elämäni mittaisesta suhteesta mammonaan ja niistä kehyksistä, joihin Jumala minut johdatti tätä suhdetta elämään. Eli hän puhuu suhteesta mammonaan. Että hänen, ja tämä mammona-sana on muuallakin sitten esillä hänen lainauksessaan. Mutta siinä oli suora lainaus hänestä, ja tuossa samassa ohjelmassa hän kertoo siitä, kuinka hän kohtasi Jeesuksen vuonna 1957, jos olen oikein ymmärtänyt, jolloin hän oli 14-vuotias. Ja omien sanojensa mukaan hän oli kiusattu kerjäläisprinssi. Ja suurien taloudellisten vaikeuksien keskellä nuissa hetkissä. Eli ihminen oli altistunut semmoiseen tiettyyn tilaan. Ja se on hyvin vaarallista, koska silloin voi käydä joskus niin, että joku vieras kaveri tulee siihen ja houkutteleekin väärään asiaan. Mutta eräänä, hän kertoo näin, että eräänä yönä, kun hän oli sitten itkenyt sitä köyhyyttä ja kurjuuttaan, hän näki Jeesuksen, joka sanoi hänelle seuraavasti, Leo Mellerin lainaus, kyseisestä Leo Mellerin ystävät ohjelmasta. Kun sinä ansaitset, kun sinä saat rahaa, kun sinulle annetaan jotakin, jolla on rahallista arvoa, jos sinä tästä yöstä alkaen lupaat ja pidät kiinni lupauksesta, antaa 10% siitä, mitä sinä ansaitset ja saat minulta, niin sinulta ei koskaan tule puuttumaan se, mitä sinä todella tarvitsit. Ja kun sinä alat tehdä työtä minua palvellen, niin minä siunaan työn, jossa sinä olet, sillä tavalla, että siitä työstä ei koskaan tule puuttumaan mitään. Ja tässä on perin erikoista, että kun Jeesus ilmestyy, niin hän ilmoittaa kymmenysopista, että sun pitää tämä kymmenysoppi omaksua. Siinä on monia ongelmia, eikä pieni ongelma ole se, että sitä ei löydy Uudesta testamentista. Yksikään apostoli Paavalin kirje esimerkiksi ei muistuta siitä, että te ette ole maksanut tarkasti sitä 10% nyt teidän palakkoista. Niin ikään kirkkoisien kirjoitukset, jos niihin mennään, jotka tietenkin ovat vajavaisia kirjoituksia, mutta siellä ei koskaan mainita, että kristityt ensimmäisellä vuosisatoilla olisivat maksaneet kymmenyksi. Ei vaan he antoivat kaikkensa Herralle ja luottivat armoon. Ja tätä minä kovasti ihmettelen, että Leo Melleri tuossa Jeesuksen kohtaamisessaan ei saanut semmoista sanaa, että Jeesus olisi sanonut, että luota minun armooni. Että siinä on kylliksi sinulle. Niin kuin apostoli Paavali sai Herralta sanan. Hän ei saanut tämmöistä. Ja mitä Jeesus sanoo sitten tästä mammonasta, se on varmasti hyvä lukea Matteuksen evankeliumi 6. luku ja jakeesta 24 löydämme tämmöisen jakeen, kun hän puhuu täällä Jumalasta ja mammonasta ja sen jälkeen Jumalan huolenpidosta. Tämä koko luku on erittäin hyvä lukea, jos miettii taloudellisia huolia ja yleensä huolia ja murheita elämässä. Mutta täällä jae 24 sanoo näin. Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, taikka tähän liittyvä ja toista halveksiva.
ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Ja yleisesti ottaen, kun me tutkimme Jeesuksen kirjoituksia rahasta, niin hänellä ei ole mitään positiivista sanottavaa rahasta ja mammonasta. Päinvastoin, niin kuin tästä käy ilmi, että joka palvelee Jumalaa siis, on vihaava ja halveksiva mammona. Jos me otamme tämän niin kuin sanotaan, että on, hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, taikka tähän liittyvä ja toista halveksiva. Todellinen Jumalan palveleminen on aina semmoista, että mammonan palveleminen on niin kuin ikään kuin toinen äärimmäinen pää siinä. Ja niinpä Raamattu varoittaa rahan himosta erittäin paljon. Mutta Patmoksella on ollut hyvin keskiössä sitten tämä kymmenysoppi niin puheiden, kirjojen, kasettien kuin muidenkin tuotteiden kautta. Erityisesti on lähetetään semmoisia ikään kuin kerjuukirjeitä, jossa kerrotaan, että nyt on tämmöinen katastrofi, otetaan joku ajankohtainen tapahtuma ja maalataan hirveän synkkä kuva, että nyt tulee tuomio tänä päivänä, että nyt tarvitaan ne rahat justiinsa. Ja tämän tyyppinen on hyvin tuttu, jos katsotte amerikkalaisia TV-evankelistoja, joihin niihinkin tullaan pikkusen tuossa eräästä evankelistaa käymään vähän myöhemmin, niin siellä raha on hyvin usein esillä ja sitä tuodaan sillä lailla tämmöisen kylväs siemenoppi, jossa on hyvin lähellä tämä kymmenysoppi, että jos sinä et tarpeeksi anna Jumalalle, niin Jumala kiroaa sinut ja tuomitsee sinut, joka oli lakia. Mutta se, mitä Jumala meiltä haluaa, on meidän sydämme, niin että hän saa hallita meidän koko elämää ja me annamme 100% Jumalalle. Me tullaan tuohon antamiseen vähän myöhemmin. Mulla on semmoinen oma kokemus tästä kymmenyksistä sitten äärikarismaattisuudessa, jonka mä haluan myös jakaa tähän hetkeen. Nimittäin kun mä olin sillä terveellä, kristillisellä pohjalla, helluntaalaisella pohjalla Oulun suunnassa, niin mulla ei ollut tätä kymmenysoppia. Mä niin kuin ymmärsin, että se on varjokuva siitä tulevasta, niin kuin se onkin. Mutta sitten kun mä ajaudun tähän menestysteologiseen piiriin, niin hyvin äkkiä, mä oon tämän jälkikäteen ihmetellyt, että hyvin äkkiä tuli tämä kymmenysoppia, mä opetin tätä monille ja rukouspalvelussa, kun siunasi ja rukoili jonkun ihmisen puolesta, mä aina heti, jos oli taloudellisia ongelmia, että ootko maksanut kymmenyksiä? No toiset oli ja toiset ei ollut, ja sitten oli kovaa tuomiota, jos ei ollut maksanut kymmenyksiä. Mutta sitten kun näistä kahleista vapautui tätä äärikarismaattisuuden piireistä, niin tapahtui jotakin ihmeellistä. Mä en ollut ajatellut koko asiaa ees. Mulle oli se kymmenykset jo niinku juurtunut niin täysin, että se oli aina semmoinen räknättävä asia. Ja mä sain sitten tuloa siinä. Ja tavalliseen tapaan menin tietokoneelle ja ruvesin kirjoittelemaan, että laita rahaa, niin yhtäkkiä tuli semmoinen rauha, että mulla oli vapaus. Kyllä mä laitoin sitten johonkin kuitenkin sitä rahaa, mutta mä huomasin, että mulla oli vapaus. Ei enää ollut semmoinen pakko, semmoinen pelon uhka siinä, että jos et nyt laita tarpeeksi rahaa, niin kuuma kivi vähintään tippuu niskaan. Pesukoneet hajuaa, autot hajuaa ja kaikkea muuta tätä. Ja monesti uhkaillaan näissä menestysteologisissa piireissä. Mutta sitten tästä kymmenyksistä niin oli tämmöinen Kirkko- ja kaupunkilehdessä 17.1.2006. Siellä Paavo Tuomisto kirjoitti mielipidekirjoituksella tästä raadollisesta kymmenysopista Patmoksessa. Ja hän toteaa tällä lailla lainaus tuosta Kirkko- ja kaupunkilehden artikkelista. Monet kuuntelijat ovat kysyneet kymmenysten maksamisesta. Vastaus on ollut, joka ei maksa kymmeniä kymmenyksiä varastaa Jumalalta. Kahden lapsen yksinhuoltaja äiti kysyi hiljaisella äänellä, mitä pitäisi tehdä, kun hän ei voi maksaa kymmenyksiä. Mellerin sanatarkka vastaus oli, ota itsellesi toinen työ. Kumpi on hurskaampaa hoitaa lapsia iltaisin kotona niin kauan kuin he vielä pysyvät kotona vai mennä toiseen työhön ja jättää lapset yksinään huolehtimaan itsestä? Satun tietämään, että neuvonantajalla itsellään on suuret tulot. Tähän ei voi olla lukematta tämmöistä Raamatun paikkaa, joka löytyy Matteuksen evankeliumin 23. luvusta. Jakeesta 14. Voi teitä, kirjanoppineet ja fariseukset ja ulkokullatut, kun syötte leskien talot jopa näön vuoksi pitkiä rukouksia pitäen, sen tähden,
te saatte sitä kovemman tuomion. Siinä vieläpä voi todeta, että Patmoksella on myös semmoista toimintaa, että siellä kirjoitellaan testamentteja ja siellä hyvin, hyvin avuliaasti autetaan näihin testamenttien tekemiseen sitten. Ja sieltä sivulta löytyy sitten ohjeistusta ja valmiita pohjia, että jos haluaa testamentata rahansa Patmokselle. Ja toki monet laittavat vapaaehtoisesti, mutta monella voi olla semmoinen pelko myös, kun on peloteltu näillä raha-asioilla ihmisiä. No, Leo Mellerin blogikirjoitus on Radio Patmoksen tukemisesta. Tässä ihan hiljattain 21. päivä toista helmikuuta 2017. Hän toteaa tällä tavalla. Tohtori Oswald Smith opetti myös, ettei Jumala koskaan kutsu palveluksessaan olevia tekemään sellaista, johon hän ei tiedä löytyvän tarpeellisia varoja. Ja tähän voi sanoa aamen. Mutta sitten tulee jotakin merkittävää. Jos kutsu ei päädy tekemiseen, se johtuu siitä, etteivät riittävän monet ole valmiita vastaamaan makedonialaisen miehen avunpyyntöön. Jumalattomilla on varoja pistää pystyy vaikka minkälaisia mediakanavia ja käyttää miljoonia euroja opettamaan ihmisiä tekemään syntiä, mutta kristityt eivät pysty menemään sisälle Jumalan avaamista ovista, muuttamaan ympärillään olevaa elämänmenua, koska ei ole varoja. Elikkä tässä oli kovasti ristiriitaisesti todettu, koska toisella kädellä sanottiin, että jos Jumala johonkin kutsuu, niin hän laittaa siihen rahat. Ja sitten toisella kädellä sanotaan, että jos ei se nyt sitten onnistukaan, niin se onkin siitä kiinni, että toiset ei ole antaneet rahaa tarpeeksi. No tässä voi ruveta miettiä, että jos joku homma ei onnistu, ja Jumala on mukaan siihen kuitenkin kutsunut, niin siinä voisi kysyä, että oliko se nyt alunperinkään Jumalasta sitten. Eikä sen sijaan, että laittaa se syyttävän sormen muihin varpia itseensä katsomaan, että oliko se nyt varmasti Jumalasta, kun tämä ei näytäkään nyt menevän sillä lailla, kun oli ajatus. Huhtikuussa 1986 Leo Meller tuomittiinkin Helsingin raastuvan oikeudessa vuoden ja 10 kuukauden ja 20 päivän vankeutta. Sekä hän sai sitten 8500 markan sakot verokirjanpito- ja rahankeräysrikoksista. Ja samalla Patmos ry tuomittiin menettämään valtiolle vastoin rahankeräyslakia kerätyt 100 000 markkaa. Ja Helsingin Sanomien toimittaja Harri Nykänen kommentoi tästä, että siinä on ollut syynä Patmoksen rahojen kavaltaminen ja veropetos. Niin ikään pastori Seppo Juntunen jälleen Kirkko ja kaupungin lehdessä, jolta on ollut nyt semmoista, että häneltä on renkaata puhdottu jopa 15 kertaa sen jälkeen, kun hän on ruvennut puhumaan tästä tapaus Leo Melleristä. Niin hän kirjoitti tästä Leo Melleristä ja näistä tapahtumista Patmos ry:n toiminnassa sitten ja näistä kavalluksesta ja veropetoksesta, tai mikä se on se syyte, onko se ollut tuo verokirjanpito- ja rahankeräysrikos, niin hän kirjoitti tällä tavalla tuosta. Koska silloin Leo Meller yhä antaa ymmärtää, että kyse oli vain tämmöistä vainosta, kun hän teki raamattu työtä Venäjälle ja kuljetti sinne, salakuljetti raamattuja silloisen Neuvostoliittoon, että se olisi johtunut siitä, että tämä oli vaan tämmöistä vainoa, että ei hän ole tehnyt mitään väärää. Niin kuitenkin sitten Seppo Juntunen asioihin perehtyneenä kertoo tällä lailla. Todellisuudessa Meller sai syytteet törkeistä talous- ja kirjanpitorikoksista, eivätkä raskaimmat syytteet kumoutuneet missään oikeusasteessa. Oikeuden pöytäkirjojen valossa on vaikea uskoa, että kyseessä on sama henkilö, joka julkisuudessa esiintyy raamatullisena uskon miehenä ja heikkojen auttajana. Kun oikeuden pöytäkirjassa lukee syyte esimerkiksi jatketusta törkeästä kavalluksesta, ei näitä rikoksia voi millään liittää raamattujen salakuljetukseen. Suomessa raamattujen vienti oli silloinkin sallittua eikä poliisi sitä tutkinut. Pöytäkirja mainitsee esimerkiksi Mellerin anastaneen yhdessä Pirkko Huhtasen, eli nykyisen Pirkko Säilän, joka on Patmos lähetyssäätiön toiminnanjohtaja ja hallituksen puheenjohtaja ollut aikaisemmin.
Niin Pirkko Huhtasen Israel-juhlan kolehdin 44 000 markkaa. Ja Patmos ry varoja lähes 300 000 markkaa, jolla on ostettu Huhtaselle asunto-osake tai anastaneen itselleen yhdistyksen omistaman auton Dodge Aspenin, jonka rekisterinumero oli ollut merkki mielenkiintoinen NX666. Myyden sen sitten omanaan, ja syytteitä oli paljon. Näin kirjoitti siis Seppo Juntunen tuosta tilanteesta. Ja tässä voidaan todeta, niin kuin Raamattu sanoo ensimmäisessä Timoteuksen kirjeessä, luvussa 6, jakeessa 10, sanotaan näin. Sillä rahan himo on kaiken pahan juuri, sillä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. No, tämä nykyinen toiminnanjohtaja selittelee Yle MOD-dokumentissa sitten näitä korkeita palkkatuloja seuraavalla tavalla. Me ollaan nyt Kristillisessä mediakeskuksessa ja Savevalajan pajassa. Tämä on Patmos-lähetyssäätiön kokousauditorio ja studiotilat. Että tässä on tämä meidän kahva. Patmos-lähetyssäätiön keräämä tuotto on aineiston toiseksi suurin, 30,7 miljoonaa. Se rahoittaa koko toimintansa keräysvaroilla. Paitsi humanitaarista apua, Patmos jakaa myös tukea hengellisiin projekteihin. Raamatun käännöstyötä, tuemme seurakuntia. Ja täällä Suomessa sitten olemme vahvasti mediassa, esimerkiksi radiossa ja kristillisessä televisiossa, julistustyössä. Että monet uskonnolliset kerääjät vetoavat Raamatun opetuksiin. Meillä on kymmenysopetus kyllä tässä talossa ollut esillä se, että kun Jumala siunaa meidän elämämme ja hän antaa mahdollisuuden tehdä työtä ja ansaita tai mitä tahansa tuloa ihmisellä on, niin se on raamatullinen ajatus, että siitä 10% lahjoitetaan. Patmos ei kerro tarkkaa lahjoittajien määrää. Järjestön postetuslistalla on 10 000 nimeä. Te viime vuonna keräsitte noin 6,5 miljoonaa euroa. Ja jos ajatellaan, että sillä on 10 000 lahjoittajaakin, niin se tekee jo 650 euroa niin, mutta jos vuodessa. Mutta jos jaat sen sitten kuukausisummiin, niin eikö se ole 50 silloin? Että ei se niin valtavan suuri ole se yksittäinen lahjoitus. Patmos työllistää 40 ihmistä Suomessa ja maailmalla. Keräystuotoilla maksetaan työntekijöiden palkat. Järjestön eläkkeellä olevan perustajan Leo Mellerin vuositulot olivat viime vuoden verotuksessa yli 150 000 euroa. Onko kaikilla järjestön johtajilla näin suuret tulot? Nehän on kaksi eri asiaa, se palkka ja sitten se eläke. Ja hänen palkkansa on verrattu arkkipiispan palkkaan. En tiedä, onko nyt ihan tasasummaisia. Mellerillä on korkeampi kuin arkkipiispalla. No ei varmaan kyllä paljon, melko lailla sama se. Mutta 30 000 euroa. Nyt siinä ei Patmoksella ole yhtään työntekijää, josta sitten lähetyssäätiö ei saisi sitä vastiketta. Kyllä hänen työnsä on merkittävä. Toinen korintolaiskirje, ja sieltä luemme lyhyen katkelman, joka valitettavan kuvaava sitten tätä toimintaa. Jakeessa 7, toinen korintolaiskirjeen toinen luku jae 17. Sillä me emme ole niin kuin nuo monet, jotka myyskentelevät Jumalan sanaa, vaan puhtaasta mielestä niin kuin Jumalan vaikutuksesta Jumalan edessä me Kristuksesta puhumme. Eli kaikenlainen Jumalan sana kaupustelu ei ole Raamatun mukaista. Valitettavan paljon sitä on Amerikassa, jossa epäilemättä on jonkin verran ollut vaikutuksia Patmokseen sitten. Mutta vuonna 1999 kuvaaja sana julkaisi Pirkko Säilän kirjan Tuomioyö 31.12.1999. Ja se maalaili tämmöisen hyvinkin tuomiokuvan tästä Y2K eli Millennium-tapahtumasta. Monet varmasti muistavat, 17 vuoden takaa oli kova
puhe siitä, että hajuaako tietokoneet ja tyhjenneekö tilit ja niin edelleen. Ja kirjassa, niin kuin siihen aikaan noissa puheissa myös, annettiin ymmärtää, että nyt kannattaa laittaa kaikki rahat ihan heti, että kohta varmaan tilit tyhjenee ja niin päin pois. No, mitään ei tapahtunut ja todennäköisesti kirja oli hyvin halavalla sitten alennuksessa pian sen jälkeen. Mutta tämmöisiä vastaavilla kriiseillä pelottelu on ollut hyvin tavanomaista. Ja ei ole varmastikaan väärin sanoa, että on ollut tietynlaista sensaatiohakuisuutta. Ja tietenkin me tutkitaan kristittyinä ajan merkkejä. Mutta se on eri asia, että ruvetaan ihmisten inhimillistä pelekua sitten käyttämään hyväksi. Ja sillä ruvetaan rahastamaan näillä asioilla. Ja varsinkin sitten, jos ei ne profetiat aina toteudukaan, mitä annetaan sitten Jumalan sanana jopa hengen ilmoituksena. Ja näitä on hyvin paljon, mutta me mennään tuossa kohta eteenpäin. Mutta valitettavasti se ensisijainen toiminta näyttää olevan semmoista, että tehdään rahaa, myyskennellään Jumalan sanaa. Ja se ikään kuin toissijainen asia on siinä, että puhuttaisiin sitä, mitä Jumala antaa puhuttavaksi. Ja se näkyy valitettavan paljon siinä toiminnassa, että hyvänä päivänä tulee hyvä puhe, ja sitten kun tuulet käy jostakin toisesta, niin sitten puhutaan sitä. Myydään sitä, mikä milloinkin myy. Ja valitettavan paljon tämmöinen, mikä huutaa puuttumisella, on luottamus Jumalaan siinä. Koska jos jotakin varoja johonkin tarvitaan, on ihan oikein, että siitä kerrotaan, mutta sitten jos tehdään pitkiä kirjelmiä ja rakennetaan semmoista psykologista kaavaa siinä, jolla saadaan ihmiset kukkarot tyhjäksi. Tai käytetään tiettyjä raamatun jakeita nyt osoittamaan, että anna nyt juuri kaikki rahasi. Niin tämä ei ole Jumalan mielen mukaista, vaan mitä tulisi tehdä? Tulisi tehdä, että rukoillaan Jumalalta, että Herra, minulta puuttuu nyt, meiltä puuttuu nyt. Koska Herra on sen kaiken antaja, hän vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Aivan niin kuin tuo Oswald J. Smithin lainaus tuossa aikaisemmin, että jos se kutsumus, jos se työ on Jumalasta, niin Jumala siihen ne varat sitten tavalla tai toisella hankkii. Jumalalle se ensisijainen ongelma ei ole koskaan mammonan puute, vaan se on uskollisuuden puute. Mutta jatketaan tuosta. Mä aikaisemmin käsittelin tuota Herodeksen kaavaa, koska mä sain sen hyvin vahvasti tätä asiaa tutkiessa ja rukoillessa, ja Matteuksen evankeliumin toisen luvun suosittelen lukemaan kokonaisuudena, mutta me luemme sieltä pari katkelmaa, ja ensimmäinen katkelma on tuolta Matteuksen evankeliumin toinen luku ja jakeet 7 ja 8. Silloin Herodes kutsui salaa tietäjät tykönsä, tutkiskeli heitä tarkoin, mihin aikaan tähti oli ilmestynyt. Ja hän lähetti heidät Betlehemiin sanoen, menkäämme ja tiedustelkaamme, tarkasti lasta ja kun sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisin häntä kumartamaan. Ja tuossa nähdään tuo Herodeksen toimintastrategia siellä, että hän on kiinnostunut profetiasta silloin, kun sitten hänelle hyötyä, että hänen oma asemansa siinä pysyy siinä ja mielellään nousee tietenkin aina ylöspäin. Ja tämä Raamatun Herodeshan oli sillä lailla tunnettu, hän oli tämmöinen idumealainen, Ei oikea juutalainen, vaan tämmöinen edomilainen mies, joka sitten oli kovasti vainoharhainen, mutta hän sai ja voitti juutalaisten mielisuosion sillä, että hän rakennutti tämä temppeliä, rakenti Masadan linnakkeja, rakenti monia monumentteja, hän oli tämmöinen rakentaja ja laittoi hienoja pytinkejä ja juutalaiset tykkäsivät siitä ja hän oli aika hyväksytty sitten juutalaisten parissa, varsinkin kun hän erosi ensimmäistä vaimosta, muistaakseni semmoinen kuin Dooris, ja otti sitten toisen vaimon nimeltä Mariam, tämä Raamatun ensimmäinen Herodes. Ja tuohon mielenkiintoon profeetiaan, niin se täytyy sanoa, että se varmasti on ollut tässä Leo Mellerin työssä semmoinen johtava tähti, siinä, jos näin sanotaan, mutta ei siinä merkityksessä, että sen mukaan ojentauduttaisiin, vaan siinä merkityksessä, että siitä hyödyttäisiin taloudellisesti. Ja silloin, kun se motivaatio on väärä, ollaan väärässä hengessä siinä merkityksessä,
että motivaatiojauhot eivät ole täysin puhtaat, niin myöskään se hedelmä ei ole sitten aivan hyvä. Niin kuin tuossa aikaisemmin käytiin noita talouselämästä tulleita tuomioita sitten noista rahankeräysrikoksista. Ja Raamattu myös varoittaa semmoista kiehtovista viisauden sanoista. Apostoli sanoo, että apostoli Paavali, että hän ei tullut seurakunnan tykö kiehtovien viisauden sanojen kautta. Vaan hän päätti olla tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Ja hän toi ristin hullutusta. Mutta että Leo Mellerin työssä, jos katsotaan, niin siinä on hyvin paljon tämmöisiä ikään kuin kiehtovia viisauden sanoja. Ne on kyllä erittäin mielenkiintoisia, sanotaan tällä lailla. Mutta siitä tulee semmoinen ikään kuin koukku sitten, mutta siinä ei välttämättä sitä todellista hengellistä syvällistä ruokkaa sitten sillä lailla olekaan, vaan siinä on ikään kuin sitä tietoa paljon, mutta ei välttämättä sitä tuoretta murrettua leipää, että olisi joku asia avautunut eri tavalla. Toki varmasti semmoisiakin löytyy. Jotenkin sitä voisi kuvata, että ikään kuin laitetaan lattiamaton kokoinen näkkileipä ja laitetaan nokarevoita. Että kun kuuntelee jotakin opetusta, niin se, että se koko opetus on siinä, että odottaa, että milloin sieltä se pihvi löytyy. Ja usein saattaa olla, että se jää siellä vaan se pihvi saamatta siinä. Koska siellä on niin pieni asia, niin hyvin vähän käytetään monesti Raamattua ja sitten kerrotaan näitä tarinoita ja juttuja. Rakennetaan sitä puhetta siinä sillä tavalla, että sen olisi voinut sanoa kahdella lauseella sen asian suoraankin, mikä siinä oli alun perin tarkoituksena puhua. Mutta syöttinä on se ajatus. Että olisiko nyt Leo Mellerillä taas joku kiehtova viisauden sana, että mä voisin katsoa taas sitä. Olisiko siellä jotakin semmoista mielekästä? Ja tämä on se, mikä vetää. Se on erittäin houkutteleva se tieto, salattu tieto. Että onko hän käynyt taas sitten, saanut joltakin rabilta jotakin mystistä tietoa, tai onko ollut nyt, että hän on jälleen istunut siellä tunteja sitten jonkun suuren Jumalan miehen kotona ja saanut sieltä jotakin salattua tietoa, niin kuin hänen kaseteilla ja puheillaan ja kirjoissa hyvin usein viitataan muihin Jumalan palvelijoihin, jotka ovat tunnettuja ja aivan oikeitakin todella vahvoja Jumalan palvelijoita, kuten David Wilkersoni, Korrieten Puumi ja monia muita. Niin näihin hän viittaa, että hän on ollut ja saanut nyt joku kasettia. Mä nauhoitin sen keskustelun ja mulla on nyt jotakin semmoista, mitä sinä et mistään muualta saa. Ja tämä on se koukku, joka vetää aika monia mukaan. Myös allekirjoittanut on aika paljon seurannut näitä aikanaan Leo Mellerin opetuksia. Ja kuten todettu, niin siellä on myös ihan hyvääkin. Mutta se ongelma on siinä, että se on ikään kuin niinku kopioitua jostakin ja tuotu sitten siihen. Että semmoinen oma ilmestys siitä asiasta, niin sanoisin, että se jää valitettavan paljon puuttumaan. Mutta se vetää monia mukaan ja ikään kuin hänellähän on historia semmoinen, että hän on ollut Ylen entinen toimittaja, journalisti. Ja se näkyy siinä, että hän kerää paljon lehtiartikkeleja ja tietoja ja myös hengellisiä tietoja. Hän kerää niitä valtavia määriä ja rakentelee siitä sitten semmoisen tietopaketin. Ja tämmöisiä, tämä toimii erityisesti hyvin silloin aikaisempaa aikaa, kun on ollut internetti. Ja nythän jokainen voi klikkailla ja käydä hakemassa sen tiedon, jos haluaa pikkusenkaan vaivaa nähdä. Mutta ennen aikaa, kun hänellä oli niitä kontakteja ja niitä salattua lähdettä siellä Amerikan puolella, niin hän sieltä sitten ikään kuin tämmöisenä tiedon kuljettajana toi näitä tietoa sitten sieltä ja näiltä Jumalan suurilta miehiltä ja naisilta. En minä tiedä, onko ketään suurta, ainoa suurinhan on Jumala, Jeesus Kristus. Me kaikki olemme veljiä vaan. Tomua ja tuhkaa, kuten todettu. Ja se on semmoinen, kun voisi puhua semmoista ikään kuin hengellistä lööppeistä sitten, jos niitä puheita kahtoo. Mutta siinä on semmoinen ongelma, jota tietenkin monet tekee. Esimerkiksi Uras Saarnivaara kans sortuu tämmöiseen, että katsotaan päivän tilanne, mikä nyt on, ja sitten etsitään Raamatusta sopiva paikka ja upotetaan se sinne. Sen sijaan, että Raamatulla tutkiskas, että onko täällä nähtävissä nyt kehityksiä. Ja Uras Saarnivaara teki tämmöisen virheen, että hän teki Neuvostoliitosta ja kommunismista sen antikristillisen lopun ja valtakunnan.
Ja tänä päivänä tämä teoria ei ole kovinkaan suosittu, mutta tässä on edelleen tämmöistä samanlaista nähtävissä, että jokaisesta päivän uutisotsikosta, räjähtikö Pietarissa joku pommi tai muu, niin sitä ruvetaan rakentamaan sitten se tarina sitten ja ruvetaan etsimään, että onko se nyt Kookin sota, syttyykö se siitä, kun Pietarissa räjähti pommi sitten ja niin edelleen. Ja tämä on hyvin ongelmallista ja hyvin väärää, koska vain Jumala tietää tulevaisuuden tarkasti. Ei kukaan ihminen, ja sen takia me tarvitaan Pyhän Hengen inspiraatiota. Ja kun tutkitaan Raamatun profeettiakin, täytyy havaita, että siihen tarvitaan Jumalan apua, niin kuin olen useissa yhteyksissä lukenut, mäpä luen nytkin toinen Pietarin kirje. Ensimmäinen luku ja sieltä jakeet 20 ja 21. Ja tietäkää ennen kaikkea se, ettei yksikään Raamatun profeetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. Sillä ei koskaan ole mitään profeetiaa tuotu esille ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Ja sen takia tarvitaan armoitusta ja Hengen johdatusta, kun tutkitaan sitten Raamatun profeetia niin, ettei tehdä hätiköityjä johtopäätöksiä, koska se asettaa koko profeettian armolahjan sitten huonoon valoon. Ja tätä oli sitten tämmöinen ihan hiljattain 2016 vuonna, niin Matti Ylinen Jyväskylän yliopistosta oli tehnyt tämmöisen pro gradu tutkielman Leo Mellerin profeetioista. Ja hän oli ottanut siihen vuodet 70-79 tutkimus aiheeksi. Hänellä oli tämmöinen otsikko, kun nyt näen. Ja mä luen tuosta katkelman lainauksen hänen ProGradu-työstään. Ja se löytyy tuolta allalta linkkeistä, kuten muukin lähteet tähän sitten. Että nämä eivät ole semmoisia kuulopuheita, vaan ihmisten tutkimuksia ja uutisartikkeleja. Tämän olen kerännyt tähän. Mutta Matti Ylinen kirjoittaa näin. Ja mä olen pari lyhyttä katkelmaa hänen pitkästä ProGradu-työstään. Itse tulkitsen Melleriä niin, että hän liioittelee ja paisuttelee asioita. Leo Mellerin tyyliin kuuluu siis maailmanpoliittisten asioiden ja tapahtumien pohtiminen Raamatun sanan valossa. Meller kuitenkin mielestäni puhuu asioista liioittelevaan sävyyn ja saa asiat näyttämään pahemmilta kuin ne todellisuudessa ovat. Liioittelua esiintyy esimerkiksi siten, että Meller suurentelee lukuja tai jättää jotain oleellista kertomatta. Idealistisen selittämisen näkökulmasta muun muassa helluntailiikkeen kannatuksen kasvu avasi ovia Mellerin tyyppiselle julistukselle. Ihmiset muuttivat maalta kaupunkeihin ja olivat entistä alttiimpia uusille vaikutteille, myös hengellisille. Tulkitsen asiaa niin, että Mellerin tyyppinen vahva julistus, jossa puhuja on aina oikeassa ja kuulija on aina väärässä, on ollut monelle ihmiselle vastaus sisäisen psykologian tyhjöön ja antanut suoria vastauksia elämän filosofisiin ja eksistentiaalisiin kysymyksiin. Mellerin hyvin mustavalkoinen olen aina oikeassa julistus antaa suoria vastauksia hengelliseen heräämiseen kokeneelle ja kyselevälle ihmiselle. Yleisesti Suomen Sionissa on liikkeellä seuraavalainen sanoma. Ei ole kysymystä, mihin Meller ei osaisi vastata. Tutkimukseni varsinaiseen tehtävään ei kuulu Mellerin ennustusten toteutumisen pohdinta ja arviointi. Koska ennustukset kuitenkin ovat olennainen osa Mellerin kirjojen sisältöjä, niitä on vaikea irrottaa hänen kokonaistuotannostaan, en voi olla ottamatta niihin kantaa. Käytyäni läpi Mellerin kirjat vuosina 1962-1979, olen päätynyt siihen tulokseen, että vain olematon määrä niin sanottuja ennustuksia tai profeetioita näyttäisi toteutuneen. Näitä toteutuneita ennustuksia tai profeetioita näyttäisi olevan vain Euroopan unioni sekä Euroopan yhteinen valuutta tai raha. Tosin näissäkin tapauksissa Meller on ennustanut päivämäärät ja vuodet väärin. Ennustuksia on Mellerillä niin paljon,
että jo arvaustenkin perusteella voisi sattumalta päätyä samaan lopputulokseen. Lähes kuka tahansa aikaansa seuraava ihminen voi laatia samantyyppisiä ennustuksia kuin Meller. Tästä näkökulmasta ainakin osa Mellerin ennustuksista koskee asioita, jotka toteutuvat tai sitten eivät toteudu. Molempien mahdollisuuksien todennäköisyys on usein saattanut olla yhtä suuri. Tällöin voitaneen puhua jopa puhdasverisestä arvauksesta. Ja kuten tuossa aikaisemmin sanottu, niin sitten aika paljon noista profeetioista on semmoista, että hän lainaa ja kopioi niitä. Ja siinä on vielä semmoinen erikoisuus, että hän lainaa toisena päivänä David Wilkersonilta ja toisena päivänä Benny Hinniltä. Ja nämähän keskenään varoittavat toinen toisistaan. Ne ovat niin kuin äärimmäisiä liikkeitä. Toinen pyrkii todella vahvaan raamatulliseen totuuteen ja toinen sitten on suoranainen huijari, niin kuin kohta tulemme tuohon Benny Hinniin vähän tarkemmin. Niin näitä molempia sitten otetaan sieltä päästä, kun milloinkin sattuu tulemaan. Joka tekee hyvin ongelmalliseksi sitten tuon. Ja Raamattu varoittaa tämmöistä toiminnasta. Me luemme Jeremian kirjan 23. luku. Ja siellä kerrotaan oikeista profeetoistakin, mutta myös vääristä profeetoista. Ja me luetaan sieltä jakeet 28-30. Se profeetta, jolla on uni, kertokoon unensa, mutta se, jolla on minun sanani, puhukoon minun sanani uskollisesti. Mitä tekevät oljet jyvien seassa, sanoo Herra? Eikö minun sanani ole niin kuin tuli, sanoo Herra, ja niin kuin vasara, joka kallion murtaa? Katso, sen tähden minä käyn niiden profeettaan kimppuun, sanoo Herra, jotka varastavat minun sanani toinen toiseltansa. Eli sanojen varastaminen tuossa merkityksessä on ongelmallista. Sanoisin, että hyvin hälyttävä merkki profeetien sanan tutkimista. Mutta Kuva ja sana on julkaisu paljon myös hyviä kirjoja. Ja mennään näihin kirjoihin sitten vähän tarkemmin. Historia aikana. Ja siellä on ollut monia hyviä kirjoja, sanottakoon nyt, mitä olen itsekin lukenut. Toki olen lukenut siellä paljonkin, mutta vaikka David Wilkerson ja Paavo Hiltunen ovat olleet ihan terveitä kirjoja, mitä sieltä on julkaistu. Mutta siellä on sitten ollut rinnalla, sanoisinko, hyvin paljon äärikarismaattista, menestysteologista, uskonliikkeen opetusta ja näitä tämmöisiä kirjoja. Ja tässä Raamattu varoittaa, niin kuin me luimme tuossa, että jolla on minun sanani, puhukoon minun sanani uskollisesti. Mitä tekevät oljet jyvien seassa? Ja näitä olokia löytyy sitten. Mä tässä jotakin mainin näitä menestysteologisia kirjailijoita, jotka yhä ovat Kuvan ja sanan myyntilistoilla ja mitä kirjoja yhä myydään, jotka eivät edusta raitista, raamatullista kristillisyyttä millään muotoa. Ja useilla on hyvin vakavia harhaoppeja. Esimerkiksi Jeesus kärsi helvetissä ja kuoli helvetissä hengellisesti ja uudesti syntyi helvetistä. JDS-oppia opetetaan, puhutu sanavoimaa ja niin edelleen, halapaa armoa. Ja näitä kirjoja, mitä edelleen, tuossa kun tarkistin, mitä Kuva ja sana tänä päivänä myy, siellä on yhä edelleen semmoisia kirjoja myynnissä kuin Joyce Meyer, Joel Osteen, Benny Hinn, Wendy Alec, Bill Johnson, Heidi Baker, Joseph Prince ja David Jongisoo. Mutta semmoinen ehkä niin kuin hälyttävin, mitä on myyty todella paljon Kuva ja sanan kautta. Ja siitä on jo nyt menossa 24. painos. On tämmöinen A.J. Russellin kirja, jonka hän jo alun perin sai, kirjoitti vuonna 1935. Kirja kuin Jumala puhuu. Ja tämä Jumala puhuu -kirjan on saanut kaksi naista, jotka ovat olleet hyvin sairaana. Ja he ovat saaneet tämän automaattikirjoituksella nämä kirjat, tai tämän kirjan Jumala puhuu. Ja siellä on hyvin vakavia harhaoppeja, ihan ristisovituksesta, ihan muihinkin asioihin tuossa kirjassa. Mutta sitä on myyty todella paljon Kuva ja sanan kautta. Ja pääasiallisesti kun katsoo tuota kirjan myyntiä, niin näyttää olevan, että se mikä on suosittua, mikä on bestseller, niin sitä myydään, mikä myy.
eikä niinkään sitä, että mitä pitäisi myydä. Toki on ymmärrettävä, että joskus jotakin huteja sattuu, mutta jos sitä kirjoista lähet puolet, jälleen enemmänkin, niin on semmoista täysin epätervettä, äärikarismaattista, menestysteologista kirjallisuutta, niin se tuo koko Suomen sioniin, niin kuin sitä nimeä käytetään usein, niin tuo valtavia ongelmia. Mutta palataan tuohon Herodekseen vielä hetkeksi, mistä minä lähdin liikkeelle. Eli Matteuksen evankeliumin toinen luku, ja siellä jae 16. Silloin Herodes, nähtyään, että tietäjät olivat hänet pettäneet, vihastui kovin ja lähetti tappamaan kaikki poikalapset Betlehemistä ja koko se ympäristöstä, 2-vuotiaat ja nuoremmat, sen mukaan kuin oli aikaa tietäjiltä tarkoin tiedustellut. Ja tuo Herodeksen henkeen, Herodeksen hapatukseen, Herodeksen oppiin, kuinka sen nyt haluaa nimetä siinä, ehkä se Herodeksen oppi olisi paras kuvaamaan sitä, siihen kuuluu myös semmoinen murhan himo, että sitten kun joku nostaa ongelmia esille, niin on ääretön viha syttyy siinä. Ja tästä on myös Leo Mellerin toiminnassa esimerkkejä, mutta aivan niin kuin henkilökohtaisestikin, niin kun minä olen tutkinut tämä asia, soitellut ihmisille, entisiä Patmosken tukijoita, jopa entisiä työntekijöitä, ollut yhteyksissä, jotka ovat olleet lähellä siellä, niin minä olen kuullut varoittelua toistamiseen. Hyvin vakavaa varoittelua, että jos sä siihen meet, niin käy kuule huonosti. Ja minä perin ihmettelen tämmöistä toimintaa. Mutta ajatelkaa esimerkiksi vaikka arkkipiispa Mäkinen, minkälaista kirjoittelua hän saa ja kritiikkiä, ihan aiheestakin, mutta kaikenlaista pilikkaa, niin ei hän suinkaan, niin kuin jumalattomana ihmisenä, minä en usko, että hän on uskova ihminen, niin hän ei reagoi sillä lailla, että hän on haastamassa oikeuteen, jos joku nyt sanoo sen totuuden esille, mikä on ihan todistettavasti näin tapahtunut. Mutta todella 2006 vuonna niin Leo Meller teki tästä Kirkko- ja kaupunkilehden kirjoittelusta poliisille tutkimuspyyn. Mutta sitten se porssi se homma ja myöhemmin tämä Seppo Juntunen, joka hyvin vahvasti on nostanut näitä asioita aikaisemmin esille, hänen autorenkkaansa syystä tai toisesta on puhkottu 15 kertaa sen jälkeen, kun hän alkoi tutkimaan ja tuomaan asioita esille, tapaus Leo Melleristä. Mutta lopulta kuitenkin totuus on tultava esille, sillä se totuus vapauttaa myös ne Patmossaaren vangit. Totuus tekee vapaaksi. Aamen. Ja tästä Raamatun Herodeksesta vielä, niin se oli todella tunnettu semmosesta, että hän oli hyvin vainoharhainen, jopa vihamielinen, ja hän sitten tapaatti jopa ensimmäisen toisen vaimonsa Marjamin ja useita poikia, ja sitten myöhemmin tietenkin nämä Betlehemin poikalapset tapatettiin sitten. Eli näin aggressiivinen toiminta, mutta myös tämä toinen Herodes, menemme nyt Markuksen evankeliumin, jätämme tuon Matteuksen evankeliumin tuossa, Markuksen evankeliumin 6. lukuun, niin sieltä me löydämme toisen Herodeksen, jossa yhä toimii tuo sama Herodeksen hapatus, Herodeksen oppi. Ja sieltä me luemme Markuksen evankeliumin 6. luvusta, jakeesta 17 eteenpäin. Sillä hän, Herodes, oli lähettänyt ottamaan kiinni Johanneksen, sitonut ja pannut hänet vankeuteen veljensä Filippuksen vaimon Herodian tähden, sillä Herodes oli nainnut hänet. Ja Johannes oli sanonut Herodekselle, sinun ei ole lupaa pitää veljesi vaimoa. Ja tässä on, aivan niin kuin nähtiin tässä myös tässä Herodeksen kohdalla, niin siellä oli näitä naisasiat eivät olleet aivan kunnossa. Siellä oli otettu vieras vaimoja. Tästä myös Leo Mellerin tapauksessa, tästä löytyy vaikka kuin paljon sitten asiaa. Mulla on tämmöinen kirja, mistä mä haluan lukia. Tämä 2013 vuonna julkaistu Janne Villan kirja Hengellinen väkivalta. Ja täällä on reilu 10 sivua. Käsitellään tapaus Leo Melleriä ja Patmosta. Se on erikoista, että tämä kirja Janne Villalta, joka on siis vapaa toimittaja, terapeutti ja kirjailija, niin tämä kirja on myyty hyvin äkkiä loppuun ja jopa huhuja, että Patmos olisi ostanut tämän
ensimmäisen painoksen tästä Kuljeksimasta. Mutta minä luen tuohon noihin asioihin liittyen niin muutaman kohdan täältä. Vuonna 1983 Saari kirjoitti tuhon partaalla olleesta kohusaarnaajasta vyöryvän todistusaineiston edessä. Lainaus. Leo Meller esittelee keräystuloja, joita valvoo Leo Meller. Rahaa ilman keräyslupaa. Lainaus kiinni. Jutun mukaan Meller on petosten ohella kompastunut korottamaan itsensä jumalaksi. Hän on sitonut naisia omaan pyhyyteensä ja käyttänyt heitä. Hän on joutunut selvittämään asioitaan poliisille ja suojelupoliisille. Mutta arvostelu on aina ollut ajolehtiä, jonka hän on kääntänyt helmeksi vainotun kristityn marttyyriuden kruunuunsa. Älykkänä ja taitavana ihmisenä hän on pujotellut syytösten virrassa. Iltalehti kuvailee, kuinka Jumalan voideltuna itseään pitävä mies suojautuu Jumalan koston taakse. Häneen ei saa koskea. Meller leimaa hänen asioitaan penkovan mieleltään häirintyneeksi tai saatanan voimiksi. Yhä uudestaan esiin nousevat todistetut tapaukset saattavat kuitenkin saarnamiehen pois tolaltaan. Uskottavuus on mennyt. Ja mä luen vielä pari lainausta tästä kirjasta. Tässä on tietenkin paljonkin asiaa. Suosittelen, jos jostakin löydät, niin tämän kirjan hankkimaan. Sitten sivulla 148, se äsken luettiin sivulta 144 ja 145, nyt tulee 148. Pastori Seppo Juntunen kirjoitti, että Patmos on pattitilanteessa 12.4.2006. Yhteistyö Patmos-lähetyssäätiön vilpittömienkin työntekijöiden kanssa tulee ongelmalliseksi toimintajohtajan kyseenalaisen maineen vuoksi. Viime vuosina olen tavannut yhä useampia Mellerin uhreksi joutuneita ihmisiä. Näiden uhrien elämää leimaa pelko, ahdistus ja häpeä. Monet uhreista on pakotettu vaikenemaan tai he ovat olleet kykenemättömiä puolustamaan itseään. Samalla he kuitenkin toivovat, että joku avaisi suunsa ja puhuisi heidän puolestaan. Mellerin kannattajan, joka itse ei ole joutunut uhrin asemaan, on helppo upottaa armon mereen kaikki profeettansa tekemät vääryydet ja antaa anteeksi uhrin puolestakin. Uhrille anteeksianto voi olla koko elämän kestävä tuskallinen prosessi, josta on vaikea puhua kenellekään. Uhri kärsii hiljaa yksin. Juntusen mielestä Mellerin puolustajien kannattaisi viettää hetki uhrien ääntä kuunnellen. Silmät voisivat avautua. Uhrien kuvaus poikkeaa täydellisesti Mellerin ja Patmoksen rakentamasta julkisuuskuvasta. Monille Melleriä syvemmin tuntemattomille hän on raamatullisen uskon mies, tulevaisuuden näkevä Herran profeetta, jonka suuta jumalattomat ja pahat ihmiset yrittävät turhaan tukkia. Mellerin kilpeä kiilottaneet ja yhteistyökumppaneiden pitäisi tuntea vastuunsa. Omaakin uskottavuus alkaa murentua. Mikä tahansa yritys tai seurakunta, jossa johtaja langetettaisiin koko sen toiminnan ylle näin suuria varjoja ja epäilyksiä, hyvästelisi johtajansa hyvin nopeasti. Ja sitten vielä seuraavalta sivulta katkelma. Olisi liioiteltua sanoa, ettei kukaan Patmoksen sisällä ole puuttunut Mellerin toimintaan. Esimerkiksi Nykäsen juttu, Helsingin Sanoma 2000. Jälkeen eräs järjestön kannattaja kirjoitti avoimen kirjeen kaikille Patmoksessa työskenteleville. Ja lainaus tuosta kirjeestä. Olin hämmästynyt, kun huomasin, että Patmoksen vastuunkantajissa ei ole näkynyt eikä kuulunut mitään järkytystä, vihastumista tai aggressiota, kun Leo Mellerin ihmeelliset seikkailut tulivat jälleen kerran ilmi. Kaikki olivat kuin lähtökuopissa valmiina vatkaamaan, kuinka he rakastavat Leoa ja toivovat pikaista paluuta. Tällaisen luonnollisen reaktion puute ja nopea valmius kaikkeen hengelliseen nynnyilyyn ja farisealaisuuteen, mitä Leoon tulee, pani minut ihmettelemään syitä.
Tulin siihen tulokseen, että Mellerin lähipiiri on koko ajan tiennyt Mellerin kestämättömästä elämäntavasta. Miten nämä kaikki hurskailta kuulostavat ihmiset ovat voineet olla puuttumatta asiaan ja jatkaa työskentelyä ja hurskasteluaan näissä puitteissa? Ilmeisesti kyseessä on vanha tuttu juttu, rahan valta. Luulen, että kaikilla vastuunkantajilla on sellaiset palkat, autoedut, tietokoneet ja vapaat kännykät, joista olisi ikävä luopua, jos olisi tarttunut sanoin ja teoin tähän johtajakysymykseen. Missä ovat häväistyt naiset? Kuka rakastaa heitä nyt julkisesti ja avoimesti tukien? Mitä siementä Leo Meller on uskon elämäänsä kylvänyt? Turmelusta. Ihmettelen aina, miksi Patmoksen työntekijät ovat niin loppuun saakka pidättyneitä ihmisiä saarnojensa ulkopuolella. Luulen, että tähänkin vaikuttaa eristävä yhteinen salaisuus. Kauniit kirjeenne ja hurskastakin hurskaamat sanankäänteenne voivat vielä pitää kannatuksen korkealla. Ja siinä oli tuosta kirjasta, jossa olisi todella paljonkin noita tapauksia, niin näistä naisseikkailuista vielä sitten lisää, mutta ajan säästämiseksi en mene niihin enempää, vaan rohkaisen tutkimaan. Mutta palaamme tässä vielä sitten Markuksen evankeliumin 6. lukuun, missä äsken olimme, ja jatkamme jakeesta 21 tutkimalla tätä Herodesta. Niin tuli sopiva päivä, kun Herodes syntymäpäivinään piti pitoja ylimyksilleen ja sotapäälliköille ja Galilean ensimmäisille miehille. Ja tuohon Herodeksen oppiin kuuluu semmoinen politikointi ja poliittisen vallan saaminen. Ja se on myös Leo Mellerin toiminnassa ollut tämä politiikka hyvin vahvasti esillä, toisin kuin perinteisesti suomalaisessa kristillisyydessä ei niin vahvasti ole politiikkaan tartuttu. Ja mä otan muutama esimerkki sitten, kuinka Leo Melleri on vaikuttanut politiikkaan. No, yksi esimerkki löytyy Keijo Korhonen. Ja Meller suositti Korhosta presidentiksi ja vaalien ensimmäisellä kierroksella. Puhutaan siis, kun valittiin presidenttiä siinä ennen EU-jäsenyyttä. Ja vaalien ensimmäisellä kierroksella EU-kriittinen Väyrynen tippui kolmanneksi ja totesi, että Korhonen vei häneltä ne puuttuvat äänet. Ja EU-kriittinen ääni hiljeni varsinaisissa vaaleissa. Te muistatte varmaan osa, että sillä oli Ahtisaari ja Elisabeth Rehniä. Se ainoa EU-kriittinen todennäköinen vaihtoehto tippui siinä, kun ne äänet jakaantuivat sitten kahtia. Ja siihen vaikutti paljolti. Ja varmastikaan ainoastaan niin Leo Mellerin, mutta sillä oli iso vaikutus niin, että siellä ei ollut sillä jatkokierroksella enää sitten EU-kriittistä ääntä ollenkaan. No sitten vähän tuorempi tapaus 2004, Pekka Reinikainen. Tuolloin Meller sanoi Pyhän Hengen ilmoittaneen, että Reinikainen on nyt se Jumalan valinta siinä. Ja samalla tuli ne muut kristillisdemokraatiehdokkaat. Enempi tai vähempi muusta maalattua siinä, että he eivät olekaan niitä Jumalan valintoja. Ja lopputulema oli vaaleissa se, kyse oli eurovaaleista siis, että kristillisdemokraatit sen sijaan, että he olisivat saaneet nyt sen Pekka Reinikaisen tai jonkun muun, niin he menettivät se ainoankin ehdokkaansa siihen. Ja Eija-Riitta Korholla, joka oli tuolloin kristillisdemokraatin ehdokkaana, on kirjoittanut sitten Leo Melleristä blogissaan, ja tässä pieni lainaus noista tapahtumien kuluista. Politiikkaankin Leo Meller on puuttunut useamman kerran. Siitä en toki moiti. Minusta on positiivista, jos kristikansan parissa osoitetaan yhteiskunnallista aktiivisuutta. Samainen Meller oli kuitenkin tärkein syy siihen, miksi jätin kristillisdemokraatit. Kritiikkini kärki ei tuolloin osunut Melleriin, vaan puolueeseen, joka oli välinpitämätön siitä, mitä Meller puolueessa teki. Sekä vuoden 2003 eduskuntavaaleissa että 2004 eurovaaleissa Meller oli ehdokas Pekka Reinikaisen kirjojen kustantaja, yhteistyökumppani ja näkyvin tukija.
Molemmissa vaaleissa Meller levitti tuhansia kirjeitä, joissa hän kertoi Pyhän Hengen pitävän vain tätä nimenomaista ehdokasta sopivana. Puolue ei katsonut tarpeelliseksi laatia sääntöjä, joilla tällainen kampanjointi kiellettäisiin. Siksi lähdin, enkä ollut ainoa. Itse asiassa Meller käynnisti kristillisdemokraatissa kummallisen tapahtumasarjan, joka huipentui puoluejohtajan Kalliksen eroon. No sitten vielä yksi tämmöinen kohta tässä vielä yksi politikointitapaus oli tämä Hannu Takkula, josta ei niin hirveän kauan olekaan. Hyvin vahvasti Leo Meller sitten meni tähän Hannu Takkulan taakse, julkaisi Hannu Takkulan kirjan ja promosi sitä. Mutta Hannu Takkula ei tullut vaaleissa valituksi, toki sitten varajäsenenä hän pääsi sitten lopulta sinne mukaan. Mutta mitä Takkulalle tapahtui, itselleen hyvin ikävä asia, että hän päätyi avioeroon. Ja sitten myöhemmin hän jopa avioliitosta ruvesi empimään homoliiton suhteen. Ja kirje- ja Iltalehdessä oli sitten Hannu Takkulan kommentti. Olisiko sittenkin ihmisen oma asia, ketä rakastaa ja kenen kanssa menee avioliittoon, tämän ihmisen lyhyen elämän aikana? Kysymysmerkki. No jatkamme tuosta Markuksen evankeliumista vielä. Ja menemme politikoinnista nyt pikkusen eteenpäin ja edelleen tähän Herodeksen oppiin ja toimintaan. Markuksen evankeliumin 6. luku ja sieltä jakeesta 26, jakeeseen 27. Silloin kuningas, siis Herodes, tuli hyvin murheelliseksi, mutta valansa ja pöytävieraisten tähden hän ei tahtonut hyljätä hänen pyyntöään. Ja kohta kuningas lähetti henkivartijan ja käski tuoda Johanneksen päällä. Ja tässä me huomaamme millä tavalla toimii tämä Herodeksen oppi. Sillä Herodekselle oli valtavan tärkeä se oma suhteet, oma maine, oman, niin kuin tuossa oli tuo pöytävieraiden vala, hän meni valoja vannomaan ja näin, niin hän joutui ikävään asemaan siinä, koska piti sitä mainetta kaikki kaikessani säilyä. Ja myös sitten Leo Melleri, kun mennään vähän taaksepäin nyt näistä tuoreista tapahtumista, käydään vielä siellä ihan juurilla, niin Leo Melleri näki, että herätysliikkeiden kovinta kärkeä helluntalaisia tulee nyt kalastella. Ne täytyy voittaa sitten mukaan. Ja Ensio Lehtosen, jolla oli myös ongelmia helluntailiikkeeseen ja lähti pois sieltä 42 vuonna, niin Ensio Lehtosen jälkeen, kun 71 vuonna perustettiin sitten Patmos-lähetyssäätiö, niin Leo Meller järjestikin välittömästi tämmöisen Karisma 71 tapahtuman, jossa hän halusi pukeutua äkkiä karismaattiseksi. Vaikkakaan tiettävästi hän ei puhu kielillä tai profeetoi tai rukoille sairasten puolesta tai oma parantamisen armolahjaa, mutta joka tapauksessa nämä helluntaalaiset ilmiöt eivät ole olleet kuitenkaan keskiössä hänen työssään, niin hän joka tapauksessa lähti tuomaan tätä ja tapahtumaa ja tällä kosiskelemaan ikään kuin helluntaalaisia. Siinäkin täytyy huomata, että karismaattinen liike itsessään ei ole sama kuin helluntaalainen liike. Ja ne, mitkä on helluntaalaisuudessa ollut pinnalla, siinä on kyllä näitä samoja asioita kuin karismaattisessa liikkeessä. Mutta se, mikä on ollut sitä ydintä ja siellä syvällä, evankelikaalisuus, pyhitys, Jeesus Kristus, Kristuksesta kertominen ja sitten siihen päälle oli nämä hengen lahjat ja Pyhän Hengen kaste ja muut armoitukset, niin nämä olivat siellä päällä kyllä, mutta tämmöinen syvä puoli, niin tämmöinen puuttu tästä karismaattista liikkeestä, sillä siellä on kyllä näennäisesti puhutaan kielillä ja siellä on henkikaste ja tämmöinen esillä, mutta siellä puuttuu sitten se muu. Ja sinällään se on erikoista, koska Raamattu sanoo, että kun totuuden henki tulee, niin hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen, jolloin niitä olisi pitänyt lähestyä myös opillisesti. Mutta tämä ei aiheuttanut mitään opillista muutosta, tämä karismaattinen liike, esimerkiksi katolilaiseen kirkkoon, johon me tullaankin tuossa aivan kohta. Mutta sitä ennen niin on tärkeää myös havaita, että Leo Meller ei ole opillisesti arminiolainen herätyskristitty,
sillä lailla, kun me sen helluntaalaisuudessa olemme monesti ymmärtäneet Raamatusta, vähän edustaa kalvinistista näkemystä. Ja se tulee erityisen ongelmalliseksi kalvinistisen käsityksen kerran pelastettu, aina pelastettu opin suhteen, jota Leo Meller useissa opetuksissaan tuokin esille. Koska silloin, kun pitäisi nöyrtyä ja tehdä totista parannusta, niin jos ihmisellä on se ajatus, että minä olen valittu, kerran pelastettu, aina pelastettu, niin se vie vähän pohjan pois siltä nöyrtymiseltä. Ja siinä tulee ongelma juuri siinä vaiheessa, kun pitäisi tehdä totista parannusta muusta syystä, kuin että nyt sitä mainetta yritettäisiin kiilottaa sille. Ja sitten tuossa mulla on tämmöinen kirja Leo Melleriltä kuin Hengen vallankumous. Ja se liittyy tuon Karisma 7.1 tapahtumaan myös, joka Kotkassa järjestettiin ja sinne ruvettiin tuomaan näitä karismaattisia julistajia. Niin mä pari kohtaa luen tästä. Mutta aivan ensimmäisenä pitää kysyä, että mikä on Hengen vallankumous? Tarviiko Jumalan valtakunta vallankumousta vai eikö siellä ole jo Herra hallitsemassa? Mikäs toinen herra sinne pitäisi tuoda, että siellä vallankumous pitäisi tuoda sitten esille. Siinä on semmoinen problematiikka. Mutta luetaan tuosta kirjasta pari lyhyttä katkelmaa. Ja sivulta 6 Leo Meller kirjoittaa näin. Samaisia Jeesus-hippejä kohtaa läheisen Hollywoodin kaduilla. Kaikissa Amerikan suurkaupungissa, keskilännen preerioilla, etelävaltiossa, kaikki ovat mukana vallankumouksessa. Tätä nykyään Jeesus-liike esiintyy länsimaissa, jopa viimeisimpien tietojen mukaan Neuvostoliitossakin, sekä hippipolkujen varrella Kaukoidässä. Eikä esillä suinkaan ole vain amerikkalainen Jeesus-nuoriso. Spontaanisen hengen vallankumouksen seurauksena Jeesus-nuoria on Suomessakin ilman, että kyseessä olisi jokun ulkomailta importoidun kaavan mukainen vierasperäinen nuorisoliikehdintä. Roomalaiskatolisessa tuomiokirkossa Seattlessa on sunnuntai-illan jumalanpalvelus käynnissä. Messu on loppuvaiheilla, kun alttarilla oleva pappi alkaa rauhallisesti pingoittamatta puhua kielillä. Kirkossa istuva nunna nousee selittämään kieliä annetun sanoman sisällön. Myöhemmin samaisessa kirkossa erään sivualttarin ääressä joukko eri kristillisiä kirkkoja edustavia pappeja ajaa narkomaaniriivaajia ulos joistakin kadulta kirkkoon tulleista huumeiden käyttäjistä. Hengen vallankumous ulottuu roomalaiskatoliseen kirkkoonkin. Ja vielä toinen katkelma tuosta karismaattisesta liikkeestä ja kuinka hän oli tuomassa sitä sitten Suomeen vuonna 1971. Mutta täällä puhutaan tästä katolilaista kirkosta hieman tarkemmin. Mä haluan vielä siitä, kuinka tämä karismaattinen liike oli myös katolilaisuudessa aivan samalla lailla kuin muuallakin. Kesäkuussa 1972 lähes 2000 roomalaiskatolista kokoontui Notre Damen yliopiston kampukselle South Bendissä Indianassa, nuoria, vanhempia maalikkoja, pappeja, munkkeja ja nunnia. He saapuivat chatterlennoilla, ilmastoituilla busseilla, yksityisillä autoilla. Maranaatta, tule Herra Jeesus, luki julisteissa, jotka oli levitetty suurien lippujen tavalla heidän kokoontumispaikkojensa tuntumaan. He olivat Amerikan katolisen karismaattisen uudistusliikkeen edustajia. He kutsuvat itseään nimellä katolilaiset helluntaalaiset. Helluntailiike leviää Amerikan katolisessa kirkossa. Se syntyi 5 vuotta sitten ja pyrkii jo maan rajojen ulkopuolelle. Nykyisin on jo jokseenkin kaikissa isommissa USA:n kaupungeissa katolilaisia, jotka puhuvat kielillä, harjoittavat kätten päällepanoa ja julistavat henkikastetta, kirjoittaa Suomen katolisen äänen kannottaja Fides 4.1971. Lehti jatkaa. Mutta ei siltikään pidä erehtyä määrittelemään tätä helluntailiikettä sen protestanttisessa mielessä. Sen kannattajat ovat ehdottomasti kirkon kuuliaisia jäseniä. Missään he eivät ole kirkon julistusta vastaan. Helluntailiike on yksi Vatikaanin toisen kirkolliskokouksen myönteisiä seurauksia.
Ja vielä näitä piispoista todetaan, että 90% kirkon piispoista suhtautuu karismaattiseen kehitykseen suopeasti. Kevin Ranaghan kertoo. Ja tämä erikoinen liike sitten, mitä Mellerikin oli Suomeen tuomassa, niin siinä on sillä erikoista, että se ei tosiaan katolisen kirkon kanssa tee pesää eroa, vaan katolilaiset opit saavat pysyä, vaikka siellä puhuttaisiin kielillä ja profetoitaisiin ja muuta. Joten silloin tulee kysymys, että mikäs henki on siinä kyseessä. Ja tässä katsomme nyt tämmöisen vähän vanhemman dokumentin samaiselta vuodelta 1972 kuin tämä kirja, missä Leo Meller kertoo sitten tästä liikkeestään, jota hän oli tuomassa Suomeen. Amerikan Jeesus-hippien toiminta on hyvin suuressa määrin sidottu perinteisiin hippikommuuneihin. Liike pyrkii tuomaan meidän aikamme materialismin pettämälle ihmiselle uuden vaihtoehdon. Vaihtoehdon, joka on yksi ainoa paluu raamatulliseen alkukristillisyyteen, radikaaliin vallankumoukselliseen kristillisyyteen. Eroako Jeesusliikkeen julistus olennaisesti kirkon opeista? Jeesusliikkeen julistus on julistusta, joka pyrkii kaikessa alkukristilliseen opetukseen. Siinä määrin, kun kirkkojen julistus on raamatullista ankkuroituna vanhoihin uskontunnustuksiin, siinä määrin Jeesusliike on kirkkokunnallinen liike. Jeesus-hippiliike ei ole missään tekemisissä niin sanotun kaupallisen Jeesus-rihkavan kanssa. Amerikkalainen Jeesus-hippi ei voisi kuvitella, että hän vetäisi päällensä jonkun suuren teollisuuden valmistaman Jeesus-paidan tai käyttäisi muuta tällaisen teollisuuden tuotantoa. Jeesus-liike sellaisena epäorganisaatioliikkeenä kuin se nyt on olemassa, ei varsinaisesti missään ole yhteistyössä poliittisten ryhmittymien liikkeiden tai suuntausten kanssa. Ja tämä johtuu siitä, että Jeesusliike ei pyri etupäässä muuttamaan yhteiskuntaa. Se tahtoo muuttaa yksilön sydämen. Vain terveestä materiasta voidaan rakentaa tervettä yhteiskuntaa. Kuka kustantaa teidän toimintanne? Suomessa Jeesus-nuoret toimivat hyvin suuressa määrin yhteydessä seurakuntiin, mutta sanoisinpa, että heidän toimintansa on joko nuorison omilla varoilla rahoitettua tai kiinnostuneiden aikuisten tuen kohteena olevaa toimintaa. Hyvin äkkiä kuitenkin helluntaalaiset pettyivät sitten Leo Mellerin toimintaan, kun alkoi niitä kohuja tulemaan 80-luvun alkupuolella esille. Ja ei tämä karismaattinen liikekään sitten sillä lailla saanut vaikutusta. Toki jonkin verran se vaikutti myös Suomessa sitten erityisesti Niilo Ylivainion kohdalla. Mutta menemme tämmöiseen, mitä myöhemmin sitten Leo Meller on kuitenkin tämä karismaattista liikettä tuonut Suomeen, ja erityisesti nousee tapaus Benny Hinn esille. Ja se on tärkeää havaita siinä, että Leo Meller kovasti ihailee Benny Hinnia. Monella tavalla me tullaan kohta tuohon. Ja myös Kuva ja Sana on julkaissut Benny Hinnin kirjoja jonkun verran, joten meidän on hyvä ymmärtää, että minkälainen julistaja on, miksi myöhemmin Leo Meller on tuonut Suomeen sitten Benny Hinnia. Nimittäin hän oli 2001 vuonna tuomassa Benny Hinnia Suomeen sitten tuon tapahtumaan jäähallilla. Ja sitten näkyy myös siinä, että Leo Meller ja ystävät ohjelmat TV7, niin siellä on myös tätä Benny Hinnin kokouksia käännetty suomen kielelle tässä Leo Meller ja ystävät sarjassa.
Ja Leo Meller kirjoitti tällä lailla Benny Hinnin taloudesta blogissaan 29.6.2012. Siis 2012 vuonna hän kirjoitti näin. Uutta näkökulmaa Bennin vaiheisiin Mammonan maailmassa sain henkilökohtaisesti Hinnin Suomen vierailun aikana runsas 10 vuotta sitten. Bennin mukana hänen matkoillansa liikkuu useinkin hänen tukijoitansa ja esirukoilijoitansa vuosikymmenien ajalta. Joukkoon mahtuu ainakin yksi suomalainen kristitty, joka on paikalla monissa Hinnin kansainvälisissä kokouksissa. Yksi joukossa on suuren floridalaisen autoliikkeen ketjun omistaja. Hän seurasi Bennyä Suomeen. Mielipiteeni on, että Bennyhin kelpaa esimerkiksi valtaosalle maailmalla vaikuttavia mielipiteeni on, että Bennyhin kelpaa esimerkiksi valtaosalle maailmalla vaikuttavia evankelistoja. Vertaamalla suomalaisen saarnaajan elintasoa Hinnin vastaavaan, toki eroa on huimasti. Eroa on myös Suomen arkkipiispaan ja Takakylän helluntaisaarnaajan palkkatuloissa ja muissa eduissa. Miksei tällaisessa seesta liiku arvosteluja piireissä, jossa Hinnin elintasoa ja esimerkiksi kirjatuloja arvostellaan? No, samaisena vuonna 2012 Leo Mellerin tulot olivat yli 150 000 ja jopa 30 000 enempi kuin arkkipiispalla. Mutta kuten sanottu, niin Leo Meller kehotti jopa tämmöistä arvostelemaan. Mutta sitten niin kuin hän sanoi, että siellä on jopa suomalaisia mukana kannattajina ja pyörii näissä Bennyhinnin kokouksissa mukana, niin yksi semmoinen henkilö, joka pyöri Bennyhinnin kokouksissa mukana, oli Yves Braut. Ja tämä kirja on myös julkaistu suomeksi. Tämä on julkaistu suomeksi 2001 vuonna Kummeruskirjapaino Oy kautta. Ja suomennus on Juhani Aitomaalta. Ja tässä kirjassa kerrotaan Bennyhinnistä, sisäpiiristä, kuinka se toimii ja minkälaisia huijauksia siellä on. Suosittelen lukemaan, jos haluaa tietää, minkälaista on TV-evankelistan elämä ja mitä siellä tapahtuu siellä takana. Mutta ajan säästämiseksi minä tietenkään koko kirjaa voi tässä lukea, mutta mä luen kirjan esipuheesta, jonka on kirjoittanut Juhani Aitomaa, sekä sitten Yves Brautin kommentin aivan kirjan lopusta. Mitä Bennyhinnistä voidaan tietää? Koska kyseessä on kuitenkin Leo Mellerin ja Patmuksen suosima julistaja. Kulissien takana on hätkähtyttävä kuvaus yhden perheen matkasta villin karismaattisuuden viidakossa. Brautit muuttivat suurin toiveen Orlandoon ja liittyivät Bennyhinnin seurakuntaan. Se oli alku kokemukselle, joka johti tuntemaan näissä piireissä sallittavaa vilppiä, välinpitämättömyyttä, ahneutta ja suoranaista valhetta. Monet ovat ihmetelleet tunnettujen karismaattisten julistajien toimintaa ja esiintymistä. Heillä on ilmeinen vaikutus seuraajinsa ja monet panevat toivonsa heihin. Heidän toimintansa sanotaan ilmentävänä raamatullista parantamistoimintaa, profetointia, ilmestystä ja näkyjen kautta saatavaa tietoa ja niin edelleen. Mutta tarkemmin tutkiessa havaitaan kaiken perustuvan tyhjän päälle. Parantumistoiminta ei ole raamatun mukaista, profetointi on väärää kerta toisen jälkeen, näyt ja ilmestykset tulevat sanan sijaan, eivätkä saa tukea raamatusta, oma elämä ei sovi esimerkiksi, vääristely, liioittelu ja valehtelu on tapa ynnä muuta. Monelle tämä on yllätys ja suoranainen shokki. Kristittyjen tulee kuitenkin pyrkiä rehellisyyteen ja tunnustaa tosiasiat. Nykykarismaattisuus ja sen tunnetut edustajat ovat harhaan johtajia. Ja voi sanoa, että allekirjoittaneena, kun minä lähdin äärikarismaattisesta maailmasta irti, minä olin Bennyhinnin tukija ja seuraaja ja jopa käänsin jonkun hänen profetiansa omalle kanavalleni, sitten samalle kanavalle kuin sinä katsot nytten, niin tälle YouTube-kanavalle nyt sitten minä olen poistanut kaiken semmoisen roskan, tehnyt parannuksen asiasta, niin tämä oli sokeraavaa luettavaa. Jos todella haluat nähdä, kuinka pitkälle Jäniksen kolo menee, niin lue tämä kirja. Mutta mä luen täältä lopusta vielä pienen katkelman sivulta 146 ja 147, mitä Yves Brautti kaiken jälkeen kehottaa.
Benny Hinn, Oral Roberts, Ken Copeland, Paul Crouch, John Avancini, R.V. Shamsat, Sambach ja monet muut ovat saarnanneet vuosia, kuinka heille annettu raha on uskon siemenen kylvämistä. Sen jälkeen Jumala siunaa kylväjiä taloudellisesti. Opetus toimii vain yhteen suuntaan, heihin päin, ja he ovat jatkuvasti kerjäämässä lisää rahaa kannattajiltaan. Heidän tarpeensa kasvaa vuosi vuodelta. Kuinka sitten on mahdollista, että aina 90% seurakuntalaista kokee, että heidän taloutensa tarvitsee kohentumista? Olen varma, että Vilje saarnaa samoille joukoille kuin Beni ja muut. Kuinka on mahdollista, että samalla kun lähettävät tonneittain rahaa näille järjestöille, suurin osa kokee taloudellisia ongelmia? Se johtuu siitä, että uskon sana ja menestysteologia ei ole raamatullista. Herra ei halua omiensa antavan varoja ihmisen kuningaskunnan rakentamiseen. Jumala haluaa meidän antavan hänen valtakuntansa työhön. Kokeile sitä. Seuraavan kerran älä lähetä rahaa näille TV-tähdille, vaan anna pienelle seurakunnalle tuen lähetystyötä, auta veljää tai sisarta heidän tarpeissaan, ruoki ja vaateta heitä. Kun annat rahaa, ole viisas ja tee kysymyksiä. Eikö Herramme sanonut, että se, minkä teemme puutteenalaisille, teemme hänelle? Olet tehnyt kovasti työtä rahojesi eteen. Lopeta noiden lihavien kattien ruokkiminen ja ala investoida oikeaan Jumalan työhön. Älä anna saadaksesi takaisin. Anna siunataksesi muita. Siinä oli Yver Sproutin kommentti, tapaus Leo Melleristä, mutta tapaus Benny Hinnistä, jota Leo Meller tukee. Mutta kuten Leo Meller totesi, että hän pitää esimerkkinä Benny Hinniä ja toivoa, että monet muukin evankelista pitäisi esimerkkinä, niin luetaan vielä tämmöisen edesmenneen, joka on myös kuvalle ja sanalle tehnyt kirjoituksia, tai kuvaajasana kirjailijasta voitaisiin puhua. Paavo Hiltunen, hovioikeuden neuvos, niin hän kirjoitti Benny Hinnin vierailusta Suomessa ja Patmoksen suhteesta Hinniin seuraavalla tavalla. Patmos-säätiön kotisivulla internetissä ilmestyi 24.8.2001 kirjoitus nimeltä Benny Hinnin tunnustus. Tarkoituksena on puhdistaa Hinnin maine hänen kohdistuneen arvostelun johdosta. Todistuskappaleena säätiö, sulkuissa Leo Meller, esittää otteen omasta lehdestään, omassa lehdessään Kipinässä joulukuussa 1993 julkaistusta artikkelista, jonka on laatinut säätiön työntekijä Pasi Turunen. Hinnin Suomeen kutsujana Meller tietenkin haluaa antaa Hinnistä mahdollisimman edullisen kuvan. Huomion ottaen Hinnin varsin kiistellyn maineen, Mellerin todistus ei kuitenkaan kestä yleisen mielipiteen foorumilla. Kaikille todellisille tutkijoille Benny Hinn on parantumaton valehtelija ja huijari, jota pitää pystyssä vain hänen kansan suosionsa, sekä samalla tavoin sokaistut ja petetyt henkilöt ja järjestöt, jotka ovat taloudellisesti sitoutuneet tukemaan Hinniä tai menestyvät itse hänen toiminnastaan kirjojen, kasettien, videoiden ynnä myytten myyjät. Äsken ilmi tulleiden skandaalien vuoksi monet sponsorit ovat kuitenkin jättäneet Hinnin. Annammeko tällaisen jatkua? Se riippuu meistä. Tuohon Benny Hinniin sitten, kun se Leo Melleri on tuonut sitä vahvasti esille sitten, niin haluan lukea tämmöisen toisen korintolaiskirjeen paikan. Ja sieltä luvusta 11 luetaan jae, tätä voisi lukea pitkästikin, mutta jae 20. Ja luen jakeet 19-21. Tehän hyvin suvaitsette mielettömiä, kun itse olette niin mieleviä. Tehän suvaitsette, että joku teitä orjuuttaa, että joku teidät syö puhtaaksi, että joku teidät saa saaliikseen.
että joku itsensä korottaa, että joku lyö teitä kasvoin. Häpeäkseni sanon, tähän me kyllä olemme liian heikkoja, mutta minkä joku toinen uskaltaa, puhun kuin mieletön, sen uskallan minäkin. Ja Paavali tuossa varoitti tuommoista valheapostoleista ja niiden toiminnasta ja kuinka he saavuttavat orjuuttaa ja anastaa ja riistää uskovilta. Kaikki kaikessa Patmoksen ydinjoukko on verrattain pieni, mutta tukijoita on satunnaisia tukijoita paljon. Allekirjoittanutkin on laittanut paljon rahaa sinne. Siellä on toki ollut paljon hyvääkin työtä, mutta tämä ongelmallinen puoli on minusta semmoinen asia, että tämä tulee tuoda esille. Koska tämä ei ole Jumalan mielen mukaista. Ja ei ole Jumalan mielen mukaista, että levitetään tämmöistä valhekirjallisuutta ja pidetään esillä yhä, kunnioitetaan tämmöisiä valheapostoleja, valheveliä, kuten Beni Hinniä, joka ei elä totuudessa, vaan valheessa. Ja edelleen hänen opetuksensa, niin kuin minä seurasin näitä muutamina viimeisinä vuosina, seurasin aivan näitä suoria lähetyksiä ja muita, ovat edelleen sitä äärimenestysteologista, äärikarismaattista kylväsiemen harhaoppia, joka turmelee monien uskon. Tähän tulee vielä semmoinen yksi, ennen kuin mennään tuossa aivan loppuun. Hiljattain yksi veli soitteli minulle ja juttelimme siinä hengellistä asioista. Hän kertoi saaneensa uneen. Ja hän oli tässä unessa Patmoksen työntekijöiden kanssa, ja hän kantoi niitä tavaroita siellä ja auttoi niin kuin ikään kuin muuttotyössä tai tämmöisessä, että siirrettiin tavaraa puolelta toiselle ja tämmöisessä. Ja yhtäkkiä kävi niin, että eräs Patmoksen työntekijä sitten, muista kuka se oli siinä, niin telekes hänet jonnekin lukkojen taakse sisälle ja hän jäi niin kuin vangiksi. Ja se oli hyvin väliinpitämätöntä se, miten häneen suhtauduttiin, vaikka hän auttoi siinä sitä heidän työtänsä. Minusta tämä oli hyvin kuvaava uni tältä veljeltä sitten, minkä sain tuossa hiljattain. Ja minä näen, että Leo Meller on myös minun veljeni. Minä kunnioitan häntä siinä, mitä hän on tehnyt hyvää. Mutta tämä huono puoli, tästä pitäisi tehdä julkinen parannus. Nämä asiat ja nämä naiset, jotka yhä pelkäävät häntä, kaikki nämä petosasiat ynnä tämä valhekirjallisuus, ja tämmöiset valheevankelistat, uskonliikkeen opit ja tämmöiset, näistä pitäisi tehdä julkinen parannus ja anteeksi pyyntö. Ja minä haluan tässä hetkessä pyytää kaikkien kristittyjen puolesta anteeksi sitä hengellistä väkivaltaa, mitä me olemme monille ihmisille tehneet, mitä minäkin olen tehneet, kun olen eksymyksen tiellä opettanut valheoppeja, olen pelotellut tämmöisillä demoneilla, olen kehottanut ja pelotellut näillä kymmenysopeilla ynnä muita. Anteeksi, hyvät ystävät, kristityt, veljet ja sisaret, jotka olette jääneet syrjään näiden ihmisten toiminnasta. Mutta muistetaan, että meillä on hyvä Jumala, rakastava taivaallinen Isä, joka on lähettänyt poikakseen Jeesuksen Kristuksen, poikansa, meidän syntien sovitukseksi. Ja kun me teemme parannusta, me saamme ottaa vastaan anteeksi anna, ja me saamme myös antaa anteeksi. Ei niin, että me hyväksymme tekoa, mutta me annamme anteeksi, koska emme voi hyväksyä omiakaan vääriä tekoja. Ei meidän tarvitse hyväksyä muidenkaan vääriä tekoja, mutta me annamme anteeksi, koska Herramme Jeesus Kristus, kuten hän totesi ristillä, että Isä, anna heille anteeksi, he eivät tiedä, mitä he tekevät. Minä luulen myös Leo Mellerin tapauksia monien Patmoksen työntekijöitä, jotka on mukana, he eivät tiedä, mitä he tekevät. He ovat eksyneet, niin kuin minä olin eksynyt, näihin valheisiin ja vääryyksiin. Ja minä haluan rukoilla näiden ihmisten puolesta, mutta täytyy lopuksi todeta tästä Patmossaarelta, että myös tulipäiväpäivien joukossa, kun apostoli Johannes siellä vankisaarella, hänet vapautettiin. Keisarin valta päättyi. Tuli toinen keisari. Tuli laiva eräänä päivänä ja vei apostoli Johanneksen Efesoon ja hän sai jatkaa palvelustyötä sieltä käsiin. Kaikki me voimme vapautua, vaikka olisimme haaksirikossa kenties jollakin saarella, sillä totuus tekee vapaaksi. Rukoillaan ystävät hetki vielä tässä. Rakas taivaallinen Isä, me tulemme Herran Jeesuksen nimessä sinun kasvojesi eteen, Herra.
Herra, me haluamme siunata Patmostakin ja Patmos-työtä, Herra, ja sitä hyvää puolta, mikä siellä on. Sitä väärää me emme voi siunata, mutta se, mikä on oikea ja hyvää, Herra. Ja ilmesty tuonne Patmoksellekin, että siellä voisi tuo kaikki roska, vääryys, ahaneus ja kaikki saastaisuus murtua pois. Ja Herra Jeesus, ilmesty, Herra, sinne voimassasi, Herra, ja siunaa, Herra, nykyisiä työntekijöitä, niitä entisiä, jotka on lähteneet pois. Ja Herra, siunaa myös noita uhreja, jotka ovat, Herra, kärsineet ja ovat jääneet ikään kuin vaille ääntä sinne syrjään. Herra, siunaa heitä, eheytä heitä, vahvista, Herra Jeesus, heitä. Herra, avaa meille armosi, että me näemme, kuinka suuri sinun armosi on, Herra. Ja anna meille se antava sydän, että me annamme rakkaudesta, ei pakosta, vaan rakkaudesta sinun valtakunnan työhön, niin kuin me koemme, Herra, sinussa kosketusta. Ja siunaa veli Leo Melleriä, Herra, ja anna hänelle mielen muutosta, anna hänelle voimaa, anna hänelle rakkaudessa, Herra, semmoista rohkeutta tehdä oikeita vanhurskaita päätöksiä siellä ja johtaa siinä, missä hän on nyt päätoimittajan työssä siellä radiopatmoksella, että siellä saisi kääntyä, Herra. Ja anna myös, Herra, niille velille ja sisarille, jotka ovat saaneet, Herra, ehkä sydämelle, että pitäisi vielä puhua ja varoittaa myös siellä sitä toiminnasta, että se saisi kääntyä ja elepyä siihen terveeksi toiminnaksi, Herra. Sillä se olisi, Herra Jeesus, sinulle kaikista parasta. Herra, me emme toivo, että mitään kohua tulisi, me emme toivo, että mitään enää likaa löytyisi, tai me emme toivo enää, että romahtaisi Jumala työtä, mitä Jumala voisi käyttää työnä, vaan että Herra, sinun totuus tulisi ilmi, Herra, salatuimpaa saakka, sillä sinä olet totuus, Herra Jeesus. Herra, vahvista meitä kaikkia sinun sanassasi. Herra, auta, että mikään ei orjuta meitä, että me saamme olla Jeesuksen ja Kristuksen. Jos meillä on suuria kysymyksiä, niin Herra, sinä olet antanut sanasi, Herra. Me emme etsi ihmisiltä aina niitä vastauksia, vaan että Jumalalla on vastaus. Jeesuksella on vastaus, ystävä, sinunkin ongelmaan siinä tilanteessa, Herra, mikä sinulla ystävä on, niin Herralla on siihenkin vastaus. Herralla on kaikkiin sinun ongelmiisi vastaus. Joskus se odottaa, mutta että Herralla on aina vastaus. Me emme olisi ihmisistä riippuvaisia. Ja Herra, siunaa kaikkia sitä lähetystyötä Suomessa ja muuallakin maailmassa, kaikkia Israel-työtä. Ja Herra, me haluamme erityisesti siunata Israelin valtiota, siunaa sen päättäjiä, Herra. Siunaa juutalaista kansaa, Herra. Anna sielläkin päättäjille, että he tekevät vanhurskaita päätöksiä, Herra. Ja että ennen kaikkea, että evankeliumi tavoittaisi siellä. Ei se ajallinen apu vaan se iankaikkinen apu ennen kaikkea. Halleluja. Kunnia Jumalalle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aamen. Ole siunattu, ystävä, ja taas ensi kertaa. Moi moi.